Okei, hyvä YouTube ja tässä metsä pelaajana, tervetuloa seuraamaan League of Legendsia. Ainakin minulle uusinta pelimuoto, oliko tää Arana vai Arama? Mikäliä nyt saatana olikaan, niin. Aloitetaan 3 levelillä. Sä et voi ostaa enää kamaa, kun sä lähdet tältä alueelta tonne keskelle. Yksi linja, missä mennään, kaikki myllyttää. Ja niin tässä aloitetaan kanssa 3 levelillä. Voi vittu. No, ihan sama. Aloitetaan 3 levelillä ja mitäs muuta tässä oli? Niin, että sä et voi niinku kesken taistelu, sä et voi mennä baseen hiilaa, eikä mitään, joten siksi potionit ja bla bla bla. Chille. Kentällä ilmestyy nyt pieni hiilikikamoi, mistä sitä pääsee hipaan itteensä, mutta on kyllä tänään, että matkan aikana. Siis pointtina on niinku se, että yksi saatana silta. Tässä näkyy vastustajalle 4 toveria, niin kuin meilläkin, sitten toi pieni uima-allas ja isompi uima-allas. Ja siis myllytys on kova. Tää on ihan niinku huikee tää. En tiedä, pitäisikö tehdä tästä ability J vai tehdä vaan sitten damage J. En osaa vielä sanoa. En osaa sanoa. Oi, pois sieltä. Au! Joo. Perkele. Noilla on kyllä uskaltaisiko sanoa, että olisi parempi jou. No en tiedä vielä, ei pysty vielä sanoa tässä kohtaa. Noilla on noita rangetyyppejä aika paljon. Meillä on en osaa oikein sanoa. Tää on vähän hiinä. Perkele. Niin mulla on tosiaan kyllä oikein. Ja siis tosiaan tässä tää randomisti pikkaa nää ihme herot. Elikkä sä et itse saa päättää minkä sä otat. Vaan tää peli heittää rundin automaattisesti ja minkä heron sä otat ja sillä sä sitten pelaat tämän Kiarokshan. Ja mulle tuli J. Tää on niinku, että en tarkoituksena nyt valkannut tätä näin J:tä, koska mä oon tällä pelannut eniten, vaan niinku mulla joku siellä kommentissa sanoo, että pelaa jollain muulla kuin J:llä, että haluun nähdä osanko pelata muilla, niin nyt kävi vaan huono säkä. Joo, aika leimisti lähtenyt kyllä matsi käyntiin. Normaalisti tässä kohtaa olisi tappoja jonkin verran. Run, bitches. No vittu! Edennyt! Perkeles. Meinas käyvä huonosti. Vastuva.
Au. Okei. Nyt taas, Arvasin. Aivaleipaa! Meni! Noni. Saatiin ulti. Aika hyvä säkä kävi ton kanssa. Oi, sieltä tuli hienosti. God fucking damn it. Oh god. Tyhmästi käytin kyllä ton mun ultin. Ei tää kyllä nyt saatana luista ollenkaan. Au. Viimeinen potioni. Oi voi voi. Ne johtaa 4 tapolla, ei saatana. Tekis mä otan ukku menemään lämää, tässä tosiaan mulla on noin paljon rahaa kertynyt. Kyllä tässä kohta niin pitäis käydä henki heittämässä, että... Noillakin on niin paljon heikkoja tyyppejä, että sitten vaan kun löytyy ruista ranteesta, niin en ole mitään saumaa. Eri totennus pääsee vielä yllättää. Hyvä. Okei. Okay. En kyllä tiedä miten toi tilanne, toi nyt vaan... En tiedä, jotenkin pahasti nyt missasin toi jutu. Au! Kohta tekis mieli kyllä heittää henkensä. En tiedä tota niinku, että... Ehkä mieluuteen tornille, että kukaan ei saisi tappoa musta, mutta mitä nyt tuntuu tällä hetkellä aika vitu vaikealta. No. Pois. No, otetaan kahvia väliin. Ei vitun idiootti. En mä käskenny sitä ottaa. Joo, onneksi olko ja poikalapsi tulko. Tästä mun pitää vaan vetää, sä ottaet kunnon Tomi Markkola tonne vihollisten sekaan. Mätkiä kaikki vaan paskaks. Ulti päällä ja Wuzhu style ja... Vittu Gangnam style ja mitä näitä ne onkaan, sitä vaan lähtee pyöritään. Ottaa vaikka ku Fidel G mukana.
No niin, sainpahan yhden ainakin mukana. Jes. Loistavaa. Ability poweria, ability poweria. Okei, elikkä tähän sitten tästä ability G. No, no to... Ah niin joo, potioni. Mä laitan yleensä aina potionit tohon yköseen, niin se on helpompi käsitellä siitä. Minä meni kohvit. Au. Tuo hiilin mä kyllä haluan säästää viimetteksi. On tässä kumminkin nää potionit ja kaikkea, että saa niinku viimeisteltyä vähän, että... Perse. Eikä just tällä tehnyt mitään sanaa. Vittu. Potioni huivii. Tuon asuksen liike on siinä mielessä tosi hyvä, että se, niin kun se pystyy rajoittamaan meidän liikkumista niin paljon. Jät voinut antaa Ashen ottaa sitä, hyvä. Oikein vitut muista, eikö niin? Oho, vahingossa Fiddlesticksi lähti mukaan. Ei kai siinä. Ei ota valittu. Mä en pommit hanuris. Kutsustaili, ulti päällä ja sitten tonne sekaan. Huonoa fokusia, huonoa fokusia. Älä vittu mene sinne. Älä hullu. Hullu. Hyvä puoli tässä on se, että kun tää Jean, tää pystyy tekemään ton siksakki höntyylyn. Perkele. Niin, kukaan ei voi osua suhun, ja sitten saat tuhottua noita saatana minioneita. Tai kriippejä, miksikä niitä nyt kukaan ikinä miksikään sanoo. Noi, olkaa kimpassa tästä hiilaus. Koko poppoilla sieltä ottakaa. Taas on fyrkat vähän päässyt kanssa. Oi saada. Miksi toi nyt meni tonne? Mä lauta siellä olisi helppoa lihaa. Käytäis vaan porukalla vittu niskaa. Menkää nyt saatana. No meillä ei tankki ollenkaan olla toi vitun puu.
Hyvä. Päästäis tonne tornille nyt vaan. Noni, juokse J. Hyvä, vittu, toi oli niinku, toi oli suoritus. Fuck, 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 pois. Vittu! Perkele, meni liian ahanesti tonne. No ei se mitään. Mitäs mä rakennan? Tää ois aika kova, tää ois aika kova. More ability power. Meidän tornilla on noin paljon hipaa. Noilla hajoo aikaisemmin todennäköisesti. Ai niin, potionit. Tää potioni on se asia, mikä niinku vittu helposti kusee hommat. Viitellään ainakin vieläkin sitä, että vittu, jaa. Ne tuhokin meidän toveri. Niin unohtuu aina noin vitun potionit. Joka helvetin kerta. Tää on niin tosiaan, tässä kannattaa kyllä tehdä ability jimeenä, kun sä teet ton hiilauksen. Niin. Tää myös hiilaat itseäsi paremmin. Mennään nyt tämmönen ratkaisu tekee. Ulti päälle, niin saadaan vauhtia tohon homma. Hiilatkaa bolssina. Tää on kestänyt yllättävän kauan ja niinku helvetin tasasta ollut tää. Ai vittu, siitä toi asus. Juokse! Mene! Huhhuh, ei ollu ees lähellä. Hyvä! Joko mennä? Ulti päällä ja tonne seka. Mä oon kertonut, että se ei oo kyllä enää sitä lasten katsottavaa. Ja tosiaan tässä ei pysty teleporttaan paseen eikä mitään, että täällä on vaan taisteltava. Perkeles. Tässä käydään vaan niin perkelemoisella forcella niskaa, ettei mitään järkeä. Meilläkin on niin low hipa tiimi tällä hetkellä, että ottakaa nyt healthia, hyvät ihmiset. No pitäis melkein saada niinku tornilla houkuteltua.
tossa olis pari sellaista lupaavaa näytä kaveri. Fuck. Aha. Lisää sitä ability poweria, saatana. Paljon sitä abilityä rupee olee. 358, niin kun rupee pikkuhiljaa tapahtuu jotain. Mitäs kello on ton verran? Just kerkee pelaan tota, ennen kuin töihin lähtee. Perkele, kun ei se juokse. Ottakaa ne hyvät tapot sieltä. Oho. Hyvä, vaijatkaa ne, vaijatkaa. Sieltä keskeltä yksi äijä. Siis miksei nää auta toisiaan? Mitä vittua nää tekee? Siis mitä helvettiä? Joo, ei mä täydy teitä auttaa, hähä. Onko varmaa perkele? Toi tähän, tää tähän kyllä niin seuraavaksi. Yllätys. No, mikä siinä sitä haluaa sooloilla? Ja jii, on kyllä tässä muodossa semmonen niinku, että sitten kun vihollinen on heikkona, niin ulti päällä ja sitten tää vitun Alpha Strike, niin se viimeistelee aika kivasti. Aika hyvää suoritusta. Onko ne pommit oikeesti vehkeessä? Nyt kun nämä meidän tiimeiset nää jää paikoillaan aika hätäisesti. Nää ei niinku... Vittu ikinä ei kannata jäädä paikoillaan pyöriin. Pitäis saada toveria paskoisi. Au, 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 au. Potionia, saatana. Niin. Helpompi se olisi totta kai klikkailla myös tuosta kartasta, mutta minä en harrasta. Tapot on hyvinkin tasaväkiset. Au. Perkele. Medic! Noin,
nyt on hyvä. Kohta ei kyllä tarvis ostaa noita potioneja ollenkaan. Pikku paska täällä näin. Hetsakki. Hetsakki! Hehehe. Wee. Alpha Strike on voittamaton. Vittu, tää on tasana. Tää on... Saatana, tää on aika tasana. Pippelipuu. Mä pitäis vaan lähteä paijaan niin vitusti. Ottakaa joku se hela. No Fidel G olisi kyllä aika hyvä ottaa pois pelistä. Run! Vittu! Ei se kerkee juokseen, saatana. 11.58, perkele! Noni, tappakaa, tappakaa! Ja sä juokse karkuun, Asse! Miks sä jäi siihen vittu tapettavaksi? No. No yllättävää. En tiedä menikö läheskään oikein kirjoitettu, mutta ihan sama. Ei mua vittu kiinnosta. Vittu juokse God fucking damn it. 530 AP. Ei huono. Voin kertoa, että tällä pitää suvata paijaamaan jo. Menkää nyt saatana. Tuhokkaa nyt vittu se torni. Tuhokkaa hyvää. Jes, nyt ollaan vielä lähempänä niskosta. Sitten uima-allas vielä siihen kylkeen, niin se on... Hyvä, uima-allas. Juokse J. Run! Älkää peljätkö ystäväiseni. Minä tulen sinne. Tulen hiilamaan teidän fileenne. 40 sekunnin päästä. Ottahan nyt joku se! Noniin! Rakee niin perkeleesti!
Pois! Älkää nyt vittu menkö sinne. Tuu terve. Joo. Älä mene sinne. En mä tota vikaa ota. Säästetään se siihen. Se on enää sit kun noita kuolee. Riittää et varmaan kolmeen noitten tiimistä kuolee, niin se on niitten osalta vähän niinku GG. Hyi saatana, nyt ne tulee sieltä. Tulkaa hakee. Täältä tornin alta. Saa tulla koittaa. Noni! Vittu, onko mennään? Noin, se oli siinä. Olihan mä vaan ihan vitun hyvä. Mutta ei siinä mitään. Tää oli tässä näin ja lolia tulee hyvinkin pienissä osissa, jos tulee enempää. Ei mitään, metsi kiittää ja kuittaa ja se on moro. Tsekakkaan nyt toi teksti.